Tällä hetkellä kilpailuaika noin 17.12. Jääkosken hapa. Joo.
Ja siitä liikkeelle lainelemistelemme voimaa. Tulevaisuuden nimiä me varmasti. Ja samalla aikaa sitten Park Heilova puskee sieltä noin ja tulee maaliin. Ja samalla aikaa Reiso on sitten uuden voittuvan valmestari Nikita Kyukova Venäjään. Ja sieltä tulee Ville Ahleilla. Toisen kierroksen ja saa sitä hyvän peesin varmasti. Ja sieltä Kyukova lähtee kohta puhaltamaan hänen jälkeensä. Nikita Kyukova liikkeelle. Ja seuraava lähtiä, Sami Jouhjärvi. Ootatte siitin. Tärisprinti on olympian voittaja yhdessä Juuri Lissasen kanssa. Lepistö toiselle kierrokselle. Ja sitten vaihdi jännitys tiivistyy. Sami Jouhjärvi lähtee Jouhjärvi. Jouhjärvi, niin kuin varmasti tiedätte, Kaksi kappaletta,
Главная цель – это подготовка к Лахтинским играм 2017 года, чемпионат мира. А следующий год будет без чемпионата мира и Олимпиады. Постараюсь просто занимать лидирующие позиции в спринте, соревноваться с финскими ребятами, с норвежскими. А по сегодняшней гонке, это большое спасибо организаторам, что положили снег и привели к нам. Kiitoksia Leena, ehkä käytämme sinua vielä hieman myöhemminkin. Voi olla, että otamme myöskin suomalaisen hiihtäjien haastattelut tämän yllättäen venäläisenä. Sitten järjestyksessä Martti Ylhä, Lasse Paakkonen, Aleksei Petuhov, Lauri Lepistö, Ivan Anisimov, Andrei Parfenov, Anton Kafarov, Nikita Kriukov, Ville Ahonen, Iivo Niskanen, Lari Lehtonen, Sami Jauhojärvi ja Juha-Matti Mikkolainen. Tässä siis järjestys 1-16 ja kohta jatketaan. Kujuu. Tiivistettä. Suomi ja sisäräntäjä painaa sinne ensimmäiseen kaarteeseen kärjessä.
Nämä molemmat venäläiset hiihtäjät, eli Simon ja Barfenov, ovat kominaloilta kotoisin, ne ovat tavallaan eräänlaisia Suomen sukulaisia, kuten tässä esimerkiksi Eestini tässä nyt vähän vastakkain sitten Suomi ja Suomen sukulaiset tässä ensimmäisessä erässä. Ja kaksi kierrosta, 500 metriä tämä lenkki suurin piirtein on. Ja kahdelle parhaalle paikka, 8 parhaan joukko ja hyvä yleisö. Täällä saa ihan rohkeasti taputtaakin. Sekä tässä etusuolalla että siellä takasuolalla, kun hiihtäjät siellä tuolla ohi menevät. Ei kannata jännittää yhtään. Lenkki Penttinen, Ylänen Simola, Parkeinen. Kumpaan ehkä muutaman metrin tällä hetkellä jäljessä. Lenkki ottaa kärkipaikan, Penttinen seuraa hyvin tuntumassa. Ja Parkeinen kolmantena. Ja Vihtolaisen eroa syntynyt muutamia metriä. Ja kovaa mennään siellä takasuolalla. Valitettavasti se ne päättyy sitten ensimmäisen kilpailun ratkaisemaan puolustusprintiidon kokonaisuuteen. Valitettavasti sitten ensi vaihtelee siellä hyvin. Ja se tietää silloin sitä, että venäläiset kaksikko viilettää täältä sitten tästä erästä 8 parhaan joukkoon. Tämmöinen voitto on tulee Kuhl ja kakkoseksi Tanskeinen. Ketkä pääsevät 8 parhaan joukkoon. Tässä sisältä lukien, siis täältä kentäpuolta lukien, Paakkonen, Jylhä, Ahonen, Niskanen. Ja siellähän on mukana tietysti myöskin Imatran oma poika, joten katsotaan nyt sitten, että onko täällä paljon sukulaisia paikalla. Ja sitten mennään ja katsotaan. Täällä lähtee Paakkonen, Ahonen ja Jylhä tuntumaan ja Iivo Niskanen näköjään jää sinne kuuluisaan tarkkailijan paikalle. Näistä hiihtäjistähän Martti Jylhä oli aikaa jo nelonen, Lasse Paakkonen vitonen. Ville Ahonen oli 12 ja Iivo Niskanen 13. Ja näiden kaavioiden perusteellahan hiihtäjät sijoitetaan näihin eriin, eli olemassa sprinttikaavio 16 hiihtäjälle ja sen perusteella hiihtäjät tänne on sitten sijoitettu. Ensimmäistä lenkkiä mennään ja 500 metriä täyttyy ja tästä tulee mielenkiintoinen ja tasainen. Erää näkyy tässä ja ja sitten vain myöskin takasuoran yleisö, meteliä pelin siellä. Että hiihtäjät tietävät, että se on edellä siellä. Ja sitten siellä näköjään alkaa tapahtua pikkuisen ratkaisu. Ja siellä takasuoralla nyt vain otetaan peliluku sitten oikein niin, että kaikki pysyvät pystyssä ja nähdään loppusuoralla huikea kamppailu. Miten tässä jatkuvideoista tulee tapahtumaan. Se mikä on tietysti ilahduttavaa, että joku huomikin huomaa, että kaksi suomalaista menee varmasti jatkoon. Ja sitten Paakkonen 8 parhaan joukkoon. Jälleen kentän puoleisesta radalta Atlanta Parom, Toni Ketelä, Lauri Lepistö ja Sami Jauhojärvi. Tämä on ratajärjestys. Näistä hiihtäjistä Ketelä oli aika jo kakkonen, Lepistö 7, Kaharov 10 ja Jauhojärvi 15. Ja sitten mennään, että treenataan. Katsotaan, Ketelä näkyy tosiaan koulutuksessa mutta hyvin aloittaa myöskin Kaharov tämän ensimmäisen vajaan 100 metriä. Ja rohkeasti iskee myöskin Lepistö siihen näiden kovien sprinttereiden tuntumaan. Ja
Ja sieltä tuo
Hänen oikealla puolellaan on Pančinski, Torin vasemmalla puolella Petuhov ja ulkopuolella Tafarov. Ja edellisestä erästä Anissimo ja Jylhä loppukilpailuun. Tämän erään hiihtäjillä Aleksei Petuhovilla on ilman muuta kaikkein kovimmat meriitit. Se
Minä taktiikka näyttää olevan hyvin samantyyppinen. Petruhov, joka tarkkaili myöskin välielässä. Ja olemme tällä hetkellä koko joukon viimeisenä. Ja sitten on sitä mieltä, että alussa täysillä on lukusten riippalakin jatkaa ja hyvin menee. Yeah.
Я не знаю, что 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 я не знаю, что